God, jos se onnistuisi. No, jos, no siinä on, nui, mutta katsotaan sitä, että saisi ukko. Jaa, ei sitten, haistakaa paska. Et jos vaikka mentäisi sinne Ukshalliin, no mikä onko Ukshall. Kokeillaan, jos voittaisi kahdessa, otetaan Forest Bandit kiinni siitä. Aha. No ei sitten, haistakaa vittu. Pitääkö ne tappaa? Minun mahtava armeija kyllä murskaan. Plus minä tietenkin, ellei nulla sitten on hevosia. No ei Forest Bandilla kyllä ikinä on hevosia, niillä on vaan noita hemmetin archereita. Jos tähän istahtaa vähäksi aikaa näin. Mukavasti. Ja lyö vahingossa hevosista. Perkele. Hajotit mun kalsarun kilvellästä. Tos nyt omi ihan hyvä aika tulla siellä, kun nuo aistelee muutama archeri täällä. Elkä ne minua läskit ampu, kun sillä omiakin tää ampuu. Ei, ei, ette. No niin, omat ootte läskejä, vitun läski, mitä täytyy sille heiluttava. Jumalauta. Työ saattaa mennä ensin perään. No ette te nyt sieltä asti minua ammussa. Mä suostu kuolemaan, kun minua ammutaan noin kaukkaan. No ampa sinä, ei! Pois kalliolta ja heti. No yllättävän tarkkoja ampumaan nuo kukot, kun on apinoita saada. Voisi heittää vesilinnulla niitä suoraan ohtaan, niin sitä ei ois enää ehkä sitten mitään vastustaa. Missä minun miekka on, jumala? Hyvä, se on tappelemaan tulla, kun nyrkkien kanssa tulee. Et ammu. Et kyllä mielellään lyökkää. No hyvä, jos yksi jätkä jää henkiin, niin on sekin tarpeen. Et kuole. Ei. Et kuole oma. Enkä minäkään mielellä. No yksi ukko jää. Oot se vähän pro nytte. Löytyykö hyviä aseita? Ei, ei. Hei. Ei vittu, mun pitää, että polsit ei käytetty. Naistakaa paashaa. Jes, ukkoa upgradeamaan. No voi jumalaat. Nopeasti Ukshalliin, kukaan ei huomaa mitään. Siitä vaan veden yli, no ei sitten. Tuossa on iso vettä. Tuollainen pieni lätäkkö vaan menee tossa. Noin, sieltä lähtee karkka. Tournamenttiin! Place bet, go ahead. Fight in the next round. Tämän kyllä saatan kuusta pahemman kerran, mutta kuka siitä nyt välittää? Tää on vaan peliä. Punaiset on tehnyt homoja. Enkä vittu, teitä ei tarvita. Ihan elät sinä läski minua tapaa. No tapaa sitten, sinne meni satan. Pitun norsun peris, miksi mulla on noin vähän? Joo, mä taitan lopettaa tähän nyt tällä kertaa tämän let's play, elikkä nähdään sitten seuraavalla kerralla. Moi moi!